Käyhkö Eija ole minä Joensuusta, Siun soten tietohallinnosta. Tietojärjestelmäsuunnittelijana toimin siellä. Ja minä nyt menisin muutamalla sanalla teille kertoa, että mitenkä meillä on tuolla Pohjois-Karjalassa sitten asiat mennyt ja mitä me ollaan siellä tehty. Tässä ensinnäkin tämmöinen pieni taustakuva. Eli tuollahan me Pohjois-Karjalassa ollaan ja tuossa on Siun sote aloitti tämän vuoden vaihteessa. Eli siinä nyt näkyy nuo 14 jäsenkuntaa, jotka siinä Siun sotessa on mukana. 170 000 asukasta on siellä meillä se väestöpohja ja siellä on nyt sitten perusterveydenhuoltoa ja erikoissairaanhoito ja sosiaalipalvelut on siinä nyt sitten Siun sotessa kaikki mukana. Niin, tuosta. No, siellä oli meidän alue. Ja meidän alueella on yhtenäisiä järjestelmiä. Eli meillä on potilastietojärjestelmänä Mediatri koko alueella käytössä. Radiologian toiminnanohjauksessa on NEARIS käytössä. Ja NEALIC on alueellinen kuva-arkisto, jonne keskitetysti tallennetaan kaikki kuvamateriaali ja katsotaan sitä kautta. Sinne menee siis radiologian kuva-aineisto, klininen fysiologia, neurofysiologialta osa, isotooppitutkimukset, EKG:t, myös ambulanssi-EKG:t, valokuvat. Perusterveydenhuollosta ei vielä ihan kaikki valokuvat mene paksiin, mutta se on tässä työn alla tämän syksyn aikana. Ja ultraäänitutkimuksia eri erikoisaloilta, leikkaussalin C-kaarikuvat, YM, menee kaikki sitten sinne. Meillä on yhtenäinen maakuntaverkko siellä koko alueella ja tietenkin käyttäjähallinta, ja käyttäjiä on semmoinen noin 6000 tuolla meidän Siun sote-alueella. No siinä on pikkusen tämmöistä historiaa tällä kalvolla. Eli joulukuussa 12 on otettu sillä yhteisrekisterin toiminnallisuus Suomessa tuotantokäyttöön aikalla ensimmäisten joukossa tai ensimmäisenä. Toukokuussa 2015 on lähdetty kertomuskirjauksia arkistoimaan ja NEARIS ja NEALINK on liitetty sitten silloin toukokuussa 2014 yhteisrekisteritoiminnallisuudella mukaan. Ja tuossa reilu vuosi sitten, eli huhtikuussa 2016, on lähdetty tallentamaan sitten nuo radiologian lähetteet ja lausunnot kantaan. Ne menee NEARISin kautta, ja Mediatrista tulee sitten palvelutapahtumatiedot sen työpöytäintegraation kautta. No sitten tämä meidän projekti. Tähän oikeastaan siis lähti siitä, että 2015 keväällä alkoi niitä työpajoja, ollaan oltu siellä alusta asti aikalla ahkerasti mukana. Ja 2016 alkuvuodesta päästiin siihen nyt pilotiksi tähän suoraliittyjämallia pilotoimaan. Ja viime kesänä sitten saatiin se myönteinen valtionavustuspäätös. Syksyllä 2016 virallisesti lähti liikenteeseen noiden projektien ohjausryhmien osalta. Ja viime vuonna oli paljon just niitä aloitukseen liittyviä asioita. Siinä oli kaiken näköistä valmistelua ja suunnittelua ja toteutusta ja testausta. Hyvin monennäköistä mahtui viime vuoteen. Tänä vuonna on sitten lisää testausta ja lisää tuotantoa ja toteutusta. Ja siellä on niiden tuotantoympäristön ja testausympäristön rakentamista ja yhteyksien rakentamista ollut sitten paljonkin. Ja vielähän tässä on paljon jäljellä tällekin vuodelle sitten tehtävää. Meidän kannalta siinä on ollut merkittävä asia se, että 2017 vuoden alusta projektinomistajaksi muuttui Siun sote. Ja se oli semmoinen aika haasteellinen homma tavallaan, että se Siun soten aloitus oli kuitenkin iso juttu, vei paljon resursseja ja kuitenkin tämäkin projekti vie paljon resursseja, että siinä oli kyllä aikalla tiukilla, mutta siitä on selvitty hyvinkin. No tuossa on vähän tarkemmin sitten sitä, että mitä eri vuosina tässä nyt on meillä tapahtunut. Eli viime vuonna keväältä lähdettiin siitä esiselvityksestä ja kustannusarvion laatimisesta, haettiin valtionavustusta. Ja silloin on haettu sitten oikeita henkilöitä projektin ja ohjausryhmiin ja varattu sitten näille ihmisille resursseja siihen tässä projektissa mukana olemiseen. 2016 kesällä saatiin tosiaankin se myönteinen valtionavustuspäätös ja se oli ehtona sille, että tähän ylipäänsäkin mukaan pystyttiin lähtemään, että
se siun sote tosiaankin vei niitä resursseja niin paljon, että jos ei olisi myönteistä valtionavustuspäätöstä tultu, niin sitten me olisi himmailtu vähän aikaa ja odoteltu, että muut lähtee ensin mukaan ja tultu sitten myöhemmin perästä. Kesällä tehtiin myös yhteistyösopimus PKSSK ja PTTK, eli PTTK on siis Pohjois-Karjalan tietotekniikkakeskus meidän välillä. Ja myös sitten tarvittiin molemmilta hallituksen päätökset, että tähän projektiin lähdettiin mukaan. Sen verran isosta ja kalliista projektista on kuitenkin kyse. Viime vuoden syksyllä tehtiin hankintapäätös, suunnittelua paljonkin. Ja siellä sitten avattiin niitä tietoliikenneyhteyksiä. Oikeastaan täytyy sanoa, että eihän me niitä avattu, vaan nehän tapahtui sitten järjestelmätoimittajan ja Kvarkin välille silloin viime syksynä. Viime vuoden puolella talvella oli niiden Digon toiminnallisuuksien testaus, joka tapahtui siis Neagenin puolelta. No tänä vuonna aloitettiin siitä, mihin 2016 puolella jäätiin, eli niiden toimintojen testausta lisää, XDS-toimintojen testaus, jonka hoiti Neagen. No keväällä sitten ruvettiin valmistelemaan sitä, että päästään yhteistestosta tekemään, siihen kuulu valmiusraportin tekemistä, ja järjestelmätoimittaja teki sitten niitä itsenäisesti niitä testejä omalta osaltaan. Ja siunsoten testiympäristöä lähdettiin valmistelemaan silloin keväällä. Toukokuussa oli sitten toimittajan puolelta ne tallennustestit, ja sitten kesäkuulle jäi sitten toimittajan hakutestit ja sitten pääsi jo siunsote tekemään niitä asiakastestauksia myös, että saatiin silloin semmoiset raakaversiot sitten ohjelmistosta käyttöön, jotta päästiin nuo asiakastestit tekemään. No sitten tänä syksynä ristintestausjakso olisi alkamassa syyskuussa. Kenties aikatauluhan ei ole tässä vielä varma. Ja tässähän mennään ei pelkästään siunsote-aikataulun mukaisesti, vaan tarvitaan HUSilta, Kelalta, THLltä. Tässä on monta kokkia tässä sopassa, että ei ole meidän aikataulusta yksin tämä ristintestauksen aloitus kiinni. Ja tälle syksylle ruvetaan valmistelemaan, tai on valmisteltukin jo jonkun verran sitä siunsoten tuotantoympäristöä, ja siellähän on kaiken näköistä asennusta, ohjelmistojen päivityksiä, yhteyksien luomista ynnä muuta. Ihan en ole vielä yhtä optimistinen kuin Sinikka siinä, että lokakuussa alkaa tuotantokäyttö, että pikkusen hinaisin sitä aikataulua ehkä tuonne loppuvuoteen, mutta lokakuu on tällä hetkellä vielä se tavoite, mutta taitaa se hieman haaveeksi ehkä jää. Aika monta muuttujaa on vielä tässä matkan varrella ja aika monta asiaa vielä tekemättä ennen kuin ihan siihen tuotantokäyttöön päästään. Mutta talvelle olisi kuitenkin tarkoitus se, että Kvarkin käyttäjiä ollaan ja saadaan tämä projekti loppuun. Tuossa, mitä Vesa näytti sitä aikataulujanaa, niin siinä huomasin just, että HUSin projekti on haettukin jo valmiiksi 2018 vuoden loppuun, ja meillä on olla oltu optimistisia siihen, että me ollaan haettu vain tämän vuoden loppuun asti meidän projektille aikaa. Saa nähdä, miten tässä vielä käy, joudutaanko me hakemaan lisäaikaa vai päästäänkö siihen siinä lopettelemaan sitten. Mutta tälle talvelle sitten käyttöönoton myötä tietysti jonkun verran sitä koulutusasiaa on tulossa, ohjeiden tekemistä ja semmoista kaiken näköistä. Neagenin puolelta tietysti on omat kommervenkkinsä, mihin ei sinällään asiakasorganisaatioina voida puuttua, tietoturva-auditointia ynnä muuta. No sitten, mitäs kaikkea tässä nyt oikeasti sitten ollaan tehty? Väittäisin, että ihan kaikkea ei ole tehty tämän projektin aikana todellakaan, vaan paljolti on tehty jo vuosien saatossa asioita eteenpäin. Järjestelmiä ja käytäntöjä on yhtenäistetty pitkällä aikavälillä. Ja esimerkiksi se, että meillä on yhteinen potilastietojärjestelmä koko siunsote-alueella, radiologian järjestelmät on samat kaikkialla. Kaikki toimii suurin piirtein samoilla käytännöillä, niin se on semmoinen aika lailla paljon edistävä asia. Että siitä ei tarvitse tässä vaiheessa nyt lähteä sitten enää käytäntöjä sinällään muuttamaan. Maakuntaverkko ja siihen liittyvä käyttäjähallinta
Ja ylipäänsäkin maakunnallinen yhteistyö on Pohjois-Karjalassa hyvin vahvaa ja se edistää kyllä tätä huomattavasti. Paljon on liittynyt kaiken näköistä työpajaa, työskentelyä useamman vuoden aikana. Paljon kaiken näköisiä kokouksia, palavereita, suunnittelua, asioiden opiskelua, selvittämistä ja hyvin paljon sitä vuoropuhelua meidän asiakasorganisaation ja sitten taas toimittajan välillä. Mutta suuri työ on sillä ohjelmistotoimittajalla. Ei meillä asiakasorganisaationa ole sitä kaikkea osaamista, ei meillä ole teknistä tietoa siitä, miten asiat sillä taustalla toimii. Siinä meidän pitää nojata siihen meidän ohjelmistotoimittajaan. Paksiin tarvitaan kuitenkin tässä Kvarkkiin liittynässä tosi paljon sellaisia ominaisuuksia, mitä ei siellä vanhastaan ole. Ne pitää sinne tehdä. Ja se on aikaislailla iso työ. Ohjelmistotoimittajalta vaaditaan sitä, että se on asiantunteva. Sen pitää tietää, mitä se tekee, sen pitää tuntea standardit ja noudattaa niitä. Ja sen pitää hallita kokonaisuus. Meidän kohdalla se on ollut hirmu hyvä. Meillä on RIS ja PAKS samalta toimittajalta. Kokonaisuus on hallussa ja se on helpommin ehkä ylläpidettävä kuin palasista koostuva kokonaisuus. Ihan pikkusen pitää minun mainostaa minun opinnäytetyötä. Tuossa on siihen linkki tähän Kvarkkiin liittyen. Tein IT-tradenomi-opinnäytetyöni. Viimein se on julkaistu. Se on hyvinkin pitkässä juoksussa ollut nyt tuo työn tekeminen ja julkaisukin viivästyi monta kuukautta siitä, mitä oli jo valmiina tuo työ. Mitä? Se on tähän Kvarkkiin liittyen. Siinä on prosessikaavioita, siihen haku, tallennus, kuvien muokkaus asioista. Ja sitten siinä oli isona asiana kysely, mikä suoritettiin tuonne PKSSK-lääkäreille. Ja jos ihan muutama jutun nostan niistä sitä kyselystä, minkälaisia vastauksia sillä tuli. Siinä kyselyssä oli siis kysytty paljonkin tallentamiseen liittyviä asioita ja sitten myös sen materiaalin käyttämiseen, hakemiseen liittyviä juttuja ja myös säilytysaikoihin liittyvä kysymys siellä oli. Minun mielestä siinä oli merkityksellistä niissä vastauksissa se, että EKG nostetaan hirmu ylös siinä merkityksessä, että se on semmoinen, mitä lääkärit toivoisivat, että saataisiin mahdollisimman nopeasti kansallisesti tallennettua ja sitten hyödynnettyä myös. Toki leiketutkimukset, CT-magneetti ja myös natiivitutkimukset on siellä ne ykköset, mutta se EKG on siellä heti perässä. Säilytysajoista kyselin, kun siitä on ollut myös tuossa työpajoissa aika paljon keskustelua, että pitäisikö sitä säilytysaikaa lisätä ja minnekä asti sitä sitten kasvatetaan sitä säilytysaikaa, jos siihen kasvattamiseen lähdetään. No tuossa minun työssä meni oikeastaan aika kahtia ne ajatukset näillä lääkärillä. 10 vuotta ja 50 vuotta oli semmoiset, mitkä sai hyvin monelle aineistolle aika lailla tasavahvasti niitä ääniä. Mutta merkityksellistä siinä oli minun mielestä se, että aika moni ei sano, mitä on ne on mieltä. Että hirmu moni ei joko halunnut paljastaa kantaansa tai ei osaa ehkä arvioida sitä, että mikä se minkäkinlaiselle aineistotyypille sitten se sopiva säilytysaika on. Yksi juttu vielä, mikä siinä opinnäytetyössä oli kysytty, niin se, että kun niitä kuvia haetaan, että mikä se olisi semmoisen lääkärin ajatus siitä, että kun haen kuvia PAKSista, niin mitä saan, niin kyllä se sieltä nousee ilmi se, että halutaan hakea kaikki mahdollinen kuva-aineisto, mitä sitä potilaasta on. Olipa se sitten paikallisesti tallennettua tai sitten kansallisesti. Ettei tarvitsisi välttämättä lähteä hakemaan nyt paikallisesti ja sitten toisella haulla niitä kansallisia, vaan että kaikki saisi kerralla tietoonsa, että okei, tästä potilaasta on tämmöistä ja tämmöistä tehty ympäri Suomen. Mutta tuolta linkistä se löytyy, jos joku haluaa sitä lukasta. No sitten, että mitäs meillä on ollut semmoisia mahdollistavia tekijöitä tässä meidän projektissa. Meillä on ehkä aika vahva semmoinen ajatus ollut, että sitä halutaan kehittää toimintoja ja halutaan myös kehittyä niissä asioissa ja olla mukana. Aika monessakin asiassa me ei olla haluttu jäädä sinne peränpitäjäksi ja
himmailemaan ja odottamaan, mitä muut tekee, vaan olla siellä sitten mukana aika lailla etupainotteisesti. Ja vaikka tosiaankin tämä Siun sote-aloitus oli meillä semmoinen iso juttu, ja sitä pitkään mietittiin, että onko järkeä lähteä näin isoon projektiin tässä vaiheessa, kun on resurssit tiukilla, niin lähdettiin silti. Siihen onneksi sitten löytyi resursseja sitten tähänkin. Tosi iso merkitys tässä meidän projektissa on osaava ja ketterä ohjelmistotoimittaja. Sillä on valtaisen suuri merkitys ainakin meidän projektissa ollut. Yhteistyö on semmoinen, mikä on myös isossa roolissa. Niin PTTK:n kanssa kuin Neagenin kanssa, THL:n suuntaan, Kelan suuntaan. Ei sitä yksin puurtamalla varmaan hyvää tule, vaan tarvitaan sitä, että paljon keskustellaan ja osallistutaan. PTTK on hoitanut meillä muun muassa projektiosaamisen kaiken. Me ollaan sieltä hankittu sitä projekti. Meidän projektipäällikkö tulee sieltä ja on, heiltä löytyy osaamista muun muassa siihen. Maakunnalliset järjestelmät. Niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, että meillä on näitä on järjestelmiä yhtenäistetty ja sitten käytäntöjä, toimintoja, niin sillä on iso merkitys silläkin. Sitten sanoisin, että se, että meitä on ollut kuitenkin aika pieni tiimi tässä tekemässä, niin se on ollut toisaalta rasite, toisaalta vähän riski, mutta toisaalta se on ollut meille myös etu. Että meillä on sitten pystynyt sellainen keskusteluyhteys ehkä siinä porukassa paremmin kuin, että jos se olisi hajautettu hirmuisen isolle tiimille tähän projektiin osallistuminen ja tämän projektin eteenpäin vieminen. Et se on ollut meille semmoinen etu, hyvä juttu. No mitä sitten, mitä vinkkejä minä voisin antaa teille, mitä näin Siun soten silmin katsottuna, niin ajattelisin, että teidän kannattaisi sitten tehdä. Tuohon ensimmäiseksi laitoin tuon nykytilan kuvauksen, jotta päästäisiin tekemään sitä tavoitetilan kuvausta. Tämä on semmoinen asia, mikä meillä jäi vähän tekemättä. Ja tälle jälkikäteen ajateltuna, niin se olisi kannattanut piirtää auki kuvaksi heti alkuvaiheessa paljon tarkemmalla tasolla. Et meillä lähdettiin oikeastaan tätä prosessikaaviota tekemään vähän liian myöhään, mutta sitten kun tehtiin, niin siitä on ollut kyllä hyötyä. Et sitten kyllä se vaan niin on, että se kuva kertoo aika paljon enemmän kuin ne sanat. Et siitä hahmottaa jotenkin sitten helpommin. Ja varsinkin jos sitä olisi lähtenyt sitä nykytilaa kuvaamaan silloin jo heti alkuun tarkalla tasolla, niin luulisin, että siitä näkisi aika hyvin sitten se, että mihin pitää nyt tarttua. Mitä siellä on semmoista asiaa, mitä pitää muuttaa, jotta päästään siihen, miten sen homman täytyy toimia. Tehokas projektipäällikkö on minun mielestä semmoinen, millä on iso merkitys. Meillä semmoinen on ollut. Hän on välillä joutunut potkimaan peräsuksille ihmisiä, että hommat saadaan eteenpäin vietyä. Pitää kiinni siitä, että asiat tehdään ajallaan, pysytään aikataulussa. Joskus on jostakin kuullut tämmöistä kritiikkiä siitä, että onko pakko pitää kokouksia aina. Mutta kyllähän ne kokoukset on aika hyviä semmoisia katselmointeja, että ollaanko aikataulussa, onko tehty se, mitä on luvattu, onko tehty se, mitä on sovittu edellisessä palaverissa tehtävän. Sillä on merkitystä. No sillä ohjelmistotoimittajalla on valtaisa suuri merkitys. Se on iso juttu. No niin kuin tuossa äsken sanoinkin, se, että meillä on ollut pieni tiimi, meillä on ollut se ydintiimi, ja siihen on löytynyt sitten onneksi oikeat henkilöt, kellä on ollut intressiä tähän asiaan, ja sitten on saatu sitä resurssiakin tarpeen mukaan sille porukalle. Keskustelu. Olen huomannut monesti sen, että kun ei ollakaan jostakin asiasta keskusteltu tarpeeksi, niin sieltä tulee yllätyksiä esille. Niin vaikka me ollaan minun mielestä keskusteltu hyvin paljon, mutta silti sitä näköjään pitää harrastaa vielä enemmän. Ja kysyä niitä tyhmiä kysymyksiä ja tunnustaa välillä se hölmöytensä, että anteeksi, nyt en taas tiedä, miten tämä menee, kertokaa joku rautalangasta vääntäen. Sitä tarvitaan. Ja niin kuin jo tuossa projektipäällikön kohdalla sanoin, niin se aikataulut ja se sitoutuminen. Et jos lähdetään tätä tekemään, niin sitten viedään se kanssa maaliin asti. Ja viedään se maaliin sovitulla tavalla. Se on myös määrätietoisuutta. Jos siihen lähdetään, niin se myös tehdään.
parhaalla mahdollisella tavalla. Resursseja tarvitaan. Tämä ei tapahdu yhdessä yössä eikä sormia napsauttamalla. Tähän tarvitaan hyvin monennäköistä asiaa, monta vaihetta, paljon selvittelyä, paljon tekemistä, paljon testaamista. Tähän pitää varata aikaa ja tähän pitää varata kärsivällisyyttä ja sitä, että jotakin voidaan joutua tekemään uudelleen, jos ne ei mennytkään ihan kerralla nappiin asti. Pitää valita ne ihmiset ja varata niille aikaa, että ne pystyy siihen myös sitten osallistumaan. Siinä ehkä tärkeimmät neuvot teille. No tuossa oli vielä noiden meidän yhteistyökumppaneiden logoja, eli tosiaankin NEAGEN ohjelmistotoimittajana ja Pohjois-Karjalan tietotekniikkakeskus on ollut hyvin suuressa roolissa myös sitten niin projektiosaamiseen kuin muutenkin semmoisen teknisen osaamisen osalta. Ja tietysti Kela ja THL yhteistyökumppaneina. Kiitos.